Stop Väkivallalle Fest on koko perheen tapahtuma ja se on meidän yhteinen tapa myös sanoa Stop Väkivallalle. Yhdessähän me täällä ollaan ja yhdessä me pystytään muuttumaan. Mä lähdin tähän tapahtumaan mukaan, koska mä haluan kantaa oman korteni kekoon. Ilman sua tätä tapahtumaa ei järjestetä. Ihan super tärkeää, että tämä teema on nostettu esille. Jos mä pystyn tehdä tämän asian eteen jotain, niin mä mieluusti teen. Tussakin mukaan! Tämä aihe on tosissaan erittäin lähellä mun sydäntä ja haluan tuoda enemmän iloa ja valoa ihmisten elämään. Me voidaan kaikki tehdä jotain väkivallan estämiseksi. Stop Väkivalta-festari Turusta! Koitan nuoria rohkaista semmoiseen elämään ja semmoiseen kivaan maailmankatsomukseen ja menee siihen meininkiin yksi yhteen. Yksi pieni ihminenkin, jos sä vähennät omalta kohdalta sen väkivallan, niin kyllähän se sitten heijastuu varmaan uloskin päin ja sitten suunta on oikein. Toimii 100% varmasti, sen mä lupaan. Mulla on mahdollisuus tukea ja antaa ääneni kuuluviin, niin mä halusin tulla tukea, koska oli täällä hieno juttu ja musta on mahtavaa, että Tomas ja Mona teette tätä juttua, koska ei tosta asiasta ikinä voi liikaa kuitenkaan puhua. Lämpimät terveiset täältä Stop Väkivallalle Festeet ja tää on ehdottomasti perhetapahtuma, niin tänne pääsee nuoret sekä aikuiset ja kaikki vaan messiin. Fest-juttu on niinku step up, jotenkin halusin ajatella isommin ja toivon ainakin, että tästä tulee iso juttu. Tulkaa messiin ensi vuonna hyvän asian puolesta. Stop Väkivallalla Festeet.